Hyvää päivää! Morjes! Terve, terve! Kerta kaikkea. Hei! Oikein hyvää päivää, arvoisat katsojat. Tämän videon viesti on aika yksinkertainen. Se on se, että meillä on uusi fanituotekauppa. Yeah! Voisi vaikka Juha kertoa, että mistä on kyse? No siitä on kysymys, että oikeastaan ihan fanien palautteen perusteella, niin me haluttiin vaihtaa fanituotekauppaa ja valita tavallaan se paras ja laadukkain, niin ihan siitä syystä sit valittiin Hikipanta. Kyllä, juuri näin. Ja Hikipantahan on mahtava mesta. Markku, minkälainen? Ota nopeasti siihen, että minkälainen. Kuule, äärimmäisen hyvä fanituotekauppa, missä löytyy meidän loistavien tuotteiden lisäksi muun muassa esimerkiksi urheilukestiä ja Lärvistä ja vaikka ketä tahansa muuta, miltei yhtä isoa nimeä kuin me ja noin poispäin. Suurin osa siellä on parempia kuin me. Ja se on kotimainen. Se on kotimainen. Mesta. Nimenomaan. Mm. Ja pakko sanoa, aivan loistava asiakaspalvelu. Kyllä. Kaikki mitä ollaan Hikipannan suuntaan oltu kontaktissa on hoitunut älyttömän hienosti. Oh. Kuin rasvattu salamijuna vessassa. Niin tarinahan kertoo, että siis Tupe soittelee melkein joka päivä Hikipannan aspaa, kun on niin. Tykkää niin, jutella. Asia on toimitusajat. Ne on nopeet, että jos maanantaina tilaat, niin minä päivänä voisi olla? No samalla viikolla. Kyllä. Se oli mulla pointtikin niin tässä muuten, että viikonpäivää tivasin. No tiistaina. No ehkä ihan edes. En tiedä. Pitääkö mun soittaa Hikipanna aspaa? Soitanko sinne? Mutta muutamassa päivässä. Joo, muutamassa kyllä. Päivässä saman viikon aikana. Joo. Varmaan kyllä tulee. Joo, ja tää oli siis oikeasti se suurin syy siihen, että edellisessä kaupassa niin tuli viestiä meille, että hei, että on mennyt yli kuukausi. Niin todettiin, että tämä ei käy laatuun, meidän fanit ansaitsee parempaa ja tällä mennään. Ja tehtiin myös samalla semmoinen päätös nyt, että laatu korvaa määrän tässä tapauksessa. Että siellähän ei ole niin paljon. Juha oikeastaan suunnittelijana voi ehkä enemmän avata tätä. Että... Niin, osa saattaa järkyttyä, että siellä ei hirveästi niitä ole. Mutta mun mielestä on taas hyvä asia, että yhdessä Hikipannan kanssa mietittiin sitä, että panostetaan siihen, että miten se sanotaan, määrä korvaa laadun. Just toisinpäin, kyllä. Laatu korvaa määrä. Mutta siellä on tosiaan, on erilaista kyllä, että kun käykää siellä, käyttö tsekkaamassa, niin tärkeimmät sieltä ehdottomasti löytyy. Ja älkää huolestuko, siellä on myös tämä paita. Mä voin ottaa tämmöisen catwalkin tähän näin. Joo. Eli tällaisia, joo. Ja sitten Juha Ollikainen näyttää. Joo. Ihan tällaista löytyy Jore Fore Forströmiäkin saa. Ja laajennetaan sitten tulevaisuudessa varmasti sinne lisää. Ja varmaan jotain semmoisia spessu. Just näin. Spessujuttuja tulee sitten kanssa. Kausi juttuja varmasti. Ruohonleikkuri. Ja videon kuvauksessa on linkki, mistä pääsee suoraan sitten ostelemaan tänne kauppaan. Katsotaan tuosta, mä vilkasen oi pörkeä. Mähän törmäsin seinään. Jätän tuonne kuvaan. Miten voi peruuttaa noin kovaa? Ja hei. Tällaisena vähän niinku saumahiplarina. Niin. On hyvä sauma. Joo. Laadusta tuli vähän jo puhuttuakin, mutta ihan yksinkertaisesti niin tää siis painojälki on ihan äärimmäisen hyvä, että tämä ei oikein tämä kuva anna oikeutta sille, että kuinka törkeen hyvältä toi näyttää. Toi punainen esimerkiksi nimittäin tuossa retrologossa, niin se on aivan mielettömän kirkas. On, kyllä. Häkellyttävän kirkas. Kyllä. Se varsinainen pihvi tässä videossa tämän meidän kaupan lisäksi on arvonta. Kyllä. Nimittäin peräti 100 € lahjakorttia lähtee arvottavaksi. Haluamaasi Hikipannan kauppaan, eli voit käyttää sen Korrosiokomedyn kauppaan tai olla vääräuskoinen ja käyttää jonkun muun niin. Hikipantakauppiaan kauppaan. Käy ihmeessä siis oikeasti tsekkaamassa, kun siellä on vaikka mitä. Siellä on pääasiassa tubettajaa, mutta on vaikka minkänäköistä vaikuttajaa. Ja arvonnan säännöistä hieman. Arvonta alkaa heti, kun tämä video on julkiluonnollisesti ja se päättyy sunnuntaina lokakuun 23. päivä vuonna 2022 kello 18:00. Siinä oli 8. Niin sä näytit Juhalle, että se on kello 6 silloin. Ja kauppa on auki nyt, että mikäli et halua odottaa, että voitat
arvonnosta et luota omaan arpaonneesi, niin ei muuta kuin käy tuolla deskissä klikkaamassa linkkiä. Me ostoksille jo heti miten näyttää, että kenellä on rahaa oikein paljon. Niin jos muuta haluaa niin, laittaa niin köyhät kyykkyyn, no, niin, sin- niin kyllä just näin. Ja miten sä osallistut tähän arvontaan, niin kommentoimalla tähän videoon, että mikä seuraavista mainosbuffeista on paras. Nimittäin me ollaan ostettu ihan tätä videota varten, ajateltiin, että jotta voi tehdä rahaa, niin täytyy kuluttaa rahaa, niin ostettiin ihan erikseen mainosvideot tätä varten, että jotka sitten tätä hikipantaa meille parhaalla mahdollisella tavalla sitten paremmin kuin me tässä nyt mainostetaan, niin Make on nämä ostanut. Kyllä. Mitä paljon nämä muuten makso? 7 000. Ui, ui. Se on kyllä. Siis kaikki. Siis kappale. Ja videot ei olla tosiaan vielä nähty, mutta... Voi vähän jäskettää kyllä. Joo, joo. Niin, katsotaan mitä, mitä tota sillä... Paljon siitä tulee 7 000. 21 000. Niin, mitä silloin ollaan saatu? Joo, nyt nähdään mitä 21 000 ollaan saatu aikaa. On valmista. Joo. Tääkö vielä? Joo. No niin. Terve vaan, se on Kimmo tässä näin ja minulta otettiin tuolta kadulta tänne jotain säätänä rattifirmaa mainostamaan tätä, että käykää nyt sitten vaan tuolla, tuleeko tähän joku sellainen teksti? Hikipanta, sinne niin menette ostamaan semmoisen jonkun nauruporukan juttuja, rytkuja on siellä. Terveisiä vaan kaikille tutuille, kauppa on auki minulla. Tiedätte kyllä, että mitä? Kimmo! No niin, mitä? Niin, minun piti tehdä tämmönen juttu, että nyt laitetaan niitä rytkyjä päälle, ne laitetaan, eli näytetään, niin esimerkiksi tällaisia paitoja siellä on myynnissä. Eli tällaisia. Tällaiset on... Tää on vähän epämukava. Joo, minä otan tän. No niin. Minä laitan tän oman päälle. Näin. Aavan meren tuolla puolen, jossa... Jaa, ei tää ollutkaan sellainen ohjelma. Mutta menkää ostelemaan. Siellä on kuulemma hienojakin juttuja. Mutta hikipanta! Mistifi! Täällä pyörii. No niin, se on Teppo tässä. On testannut paitoja tai paitaa. Aika pehmonen. Paloturvallisuuttakin on testannut. Laitoin polttoöljyä sivelin tähän näin ja ehtaa tavaraa vieläkin. Ja on ollut kysyntää meikäläisellä, kun on ollut tää päällä tuolla kylillä. Muuten ois 5/5, mutta kun ei oo pojat laittanut minun naamaa tällaisiin paitoihin, vaikka 14 kertaa on pyytänyt, niin 2/5. Niin ja sanotaan, että hikipanta.fi, niin sieltä näitä voi ostaa. Janne! Tähän kameran linjalle. Siinä. Vähän taaksepäin. Janne! Noniin. Janne! Tää on ihan niinku, tää on kangas. Älä koske siihen niin elikkä Korrosio Comedyn hikipannan fanituotekauppaa piti promota nyt. Ei. Janne, kyllä se osaa ehkä vähän paremmin kertoa, kun se tulee tähän näin se Janne, mutta jos mä nyt sen verran kuitenkin tän, niin nythän minä muistin, että minulla on täällä näin. Minulla on täällä näin. Sitä mikrofonia voi vähän varoa samalla. Aita mikrofoni! Ottaaks tää ihan tästä ei kutta tälleen näin? Tää on Jannen teepaita tää. Ydemok oisorok. Se luet peilikuvana. Niin, hei nythän minulla välähti tämä. Tämähän on se semmonen... Älä koske siihen. Tämähän on se semmonen millä tehdään niitä temppukuvia. Te laitatte tähän joku pyörimään. Siihen tulee kyllä ihan semmoinen asianmukainen tausta. Niin. Milloin? Siis se tulee sitten editis jälkikäteen. Ei, minä voitte heti laittaa kyllä.
Ei se, siis se on ihan vaan kangas. Ei siihen nyt ei siihen niinku projisoida mitään. Onks älä näkeekö sen, mistä sen niinku näkee? Ei se älä pysy, jos sen että tosu siihen tämän kallis kamera. Me, tota, joo. Se tulee sitten kauhean kuuma täällä. Tää on kauhean pätsi kyllä. Joo, mutta voitko nyt sanoa tota, tästä hikipannan korrosiokomedyn kaupasta? Huhhuh. En mie, Janne osaa sen kyllä. Kuka tää Janne on? No poika! Se Janne on minun ainut poika. No, no jos vaikka soitat sille. Ei oo puhelinta. Puhelin vietiin. Vaimo jätti tossa pari vuotta sitten, että... No mut, jos mä lainaan puhelintani, jos te soitatte kuitenkin sitten... No ei tarvitse, kun yleensä kyllä se kuulee, kun minä oikein huua. Janne! Janne! No ei se nyt voi tota kuulla. Mitä vai? Kani, Janne! No, katso, kun tää häiskä tässä näin koittaa iskää tässä nyt niinku... Me en oikein tiedä, mihin me on sieltä minut tuonut, että jotain no, jota pantaa mä nyt tässä. Nyt. No niin. Näytät nyt. No minä olen tässä vilautellut tuonne tälle äijälle koko mitä? Aika. Saadaanko minä nämä omaksi nämä painot? Minä menen tuohon maate makaamaan. Joo. No millainen, sanokaa nyt jotain, millainen...